Hyvää iltaa jokaiselle. Joo, se olisi maanantai-iltakin ja tässä yölääkäri otettu just ja suokussukin tuli käytty jo ja huomenna on saunakin, tai sauna-ilta ja kävi saunassa taas huomenna ja tälleen. Keskikyksi tässä vähän pyykinpessuja. Onkohan mulla mitään huomenna sovittu? Ei oo mitään. Elikkä kotipäivä rennossi vuoan. Sitten tälleen. Kyllä, kyllä. Mutta palattaa aamulla, pitää ottaa iäreen. Minä toivotan kaikille hyvää yötä.